huomenta Ruotti. Ja huomenta teillekin sinne, mihin aikaan tätä sitten kenties katsotkin, mutta ajoreissu on alkanut, olemme Ruotsissa. Eilinen ensimmäinen päivä meinas olla alkuun pientä säätämistä, että milläs kalustolla me oikein lähdetään ja mihinkä me oikein lähdetään. Et siinä oltiin vetoautoa peräkärryyn hakemassa, kun katteltiin säätietoja, että Pohjois-Norja, mihin piti mennä, niin siellä onkin luvattu pelkkää vesisadetta koko viikoksi. Niin sitä ei nyt viitti lähteä uhmaamaan, jos se paikkaansa pitää. Niin raakaa motoristia tässä ei olla, että se olisi niin kuin kivaa hommaa ja pelkästään kaatosateessa. Katseltiin sitten, että vähän alemmas näyttää ihan hyvää keliä ja siihen huomattavasti fiksumpi reittivalinta on kyllä sitten mennä Vaasasta lautalla ylitte Ruottiin ja siitä Norjaa. Ja tuli sitten sen verran hoppu, että lauttaan ei ollut mitään asiaa yrittää enää autolla ehtiä, joten lähdettiinkin sitten meiltä suoraan pyörillä liikenteeseen. Eli ensin Vaasaa, siitä lautalla Ruottiin ja kello on 8 aamulla ja tästä lähdetään sitten Norjaa kohti. Kohti tuntematonta, näin voisi sanoa, uusia reittejä, uusia maisemia ja mikä, oliko se joku Moira? Rana. Rana, no melkein niin kuin Moira, Rana. Moi-rana. Moi-rana, niin. Moira. Mennään sinne päin, katsotaan mitä sieltä löytyy. Uumajasta tultu nyt joku noin 200 kilsaa Moiranaa kohde. Tää on tämmönen niinku siirtymäpätkä ja siirtymäpätkäksi ihan niinku passelia tietä. Ei mitään semmoista moottoritiehaiveita, mut kuitenkin sen verta isoa paanaa, että saa pitää ja hyvää matkavauhtia, niin menee sutjakasti tämä siirtymä ja ihan nättiä pätkää ollut tullut. Piti käydä hakemassa vielä mitäpä muutakaan kuin vauvojen kosteuspyyhkeitä. Niitä pitää joka reissulla olla. Sen verta paljon näitä näköjään tulee täällä linssiin, että mihin mä kuvaan. Parempi saada puhtaaksi. Tämä siirtymäpätkä on muuttunut koko ajan mukavammaksi ja mukavammaksi. Kauheasti meillä ei tästä enää tonne Norjaan varmastikaan ole. Aika Ruotsin reunalla aletaan olemaan ja sinne Moiranaan vai mikä se oli. Niin ei ole paha matka enää ja koko ajan tie muuttuu vaan ehkä niinku kivemmaksi ja kivemmaksi. Niin ei ole tullut semmoista mitään kauhean puuduttavaa tai tylsää pätkää kyllä vielä. Eteenpäin. Norjassa. Nyt mennään vähän evästämään. Ja tuplana toki. 320 grammaa piffiä, vähän pekonia ja pari ranua kaveriksi. Oikein vetää pyörät tähän parkkiin ja ihailla tätä siltaa. On muuten komeen näköinen. Kaartuu tonne oikealle alas tosta pikkuhiljaa. Hienon näköinen mesta.
Ei hyvä. Olemme jossain täällä Saint-Jössenissä, mihinkä eilen ajettiin, ja nyt on märkä keli. Ei tuolla nyt mitään kaatosadetta onneksi tuu, mutta on sen verta märkää, että jos tuohon lähtee niinku pidempää matkaa ajaa, niin pääsee kyllä varmasti kunnolla märäksi. Ja se ei ole sitten enää kivaa hommaa se. Tuohon parin tunnin päähän puoleen päivään näyttää, että loppuisi, joten odotellaan hetki ja katsotaan miten käy. Ja sääkarttoja kun on katseltu, niin nyt lähdetään tästä kohdin kyllä alaspäin, ei ylöspäin. Ylös näyttää ihan toivotonta keliä edelleen. Alas näyttää siltä, että olisi mahku pitää ihan semmosia kuivia ajopäiviä. Märkää on, mutta ei mitään kaatoa onneksi. Tuli puettua niin paljon päälle, että melkein jo tekee mieli vähän kastua, mutta eiköhän se mieli tästä muutu. Ei kai oikeesti tee mieli kastua, mutta lähdetään syöttämään tonne alaspäin niin sanotusti Norjassa. Ja siinä näytti olevan ihan kivan näköisiä teitä ja katsotaan miten keli menee. Toistaiseksi päivä sujunut hyvin. Me ollaan nyt varmaan joku satku tultu hotellilla. Eka 10 kilsaa oli märkää, ei satanut, mutta vähän tihkutti. Oli kuitenkin asfaltti ihan märkä, se roiskutti. Ja siitä tuli 11 kilsaa pitkä tunneli ja tunnelin jälkeen olikin sitten nätimpi sää. Ja sitten hetken aikaa vielä märkää asfalttia, mutta nyt on tultu viimeinen puolituntinen niin ihan kuivissa oloissa ja kuivalla tielläkin. Niin pysähdyttiin ja katsotaan vähän mitä säätiedotukset näyttää ja mitä reittivaihtoehtoja on. Lähdetäänkö tonne vähän pujottelemaan vai mennäänkö suoraan vaan alaspäin Trondheimia kohden? Kaffe. Lautta lähtee noin 45 minuutin kuluttua tuolta noin 10 kilometrin päästä. Tähän tuli huoltoasema, pysähdyttiin kaffelle. Ja tie on ihan hieno, tämä mikä tänne tulee. Toi jouduttu vähän märässäkin ajamaan. Se ottaa toki vähän mutkissa vauhtia pois, vähän rauhallisuutta siihen. Ja ihan kaatosateelta ollaan vielä onneksi hyvin vältytty lauttaa ja sieltä sitten eteenpäin. Meillä olisi tuossa vähän ajatuksissa, että huomiselle saataisiin niin kuin ne reissun komeimmat tiet ja kohokohdat niin sanotusti, ja myöskin näyttää ihan poutasta säätä sinne huomiselle, mihin ollaan tänään matkalla. Vähän on päästänyt takki läpi. Säädyttiin kahveille, mutta keli on ollut nyt vähän kosteita, mutta otetaan tässä kahveet ja katsotaan mitä tehdään.
kilsa tälle päivään takana ja helvetin hienoa tietä saatiin tullessa noin 40 kilsaa. Hei, oli hyvin. Vähän nousuja, ylös alas ja kivoja mutkia. GoPro ei jostain syystä lähtenyt päälle. En tiedä mikä sitä kiusas, niin siitä ei tullut mitään. Jatketaanpa sitten huomenna. Huomenna voisi olla tiedossa. Melko se hienoja teitä kyllä, mitä on. Googlesta niitä on vähän etukäteen jo vilkuillut, mutta nyt on varmaan suihkuu, saunaa, jos semmonen on. Ruokaa ja kaljaa ja ei kun nukkumaan. Ja huomis. Juuri semmoista, mitä säätiedotus näyttääkin, että tässä on tämmöistä poutasta, ei sadetta, ja nyt mihin lähdetään Trondheimiin päin. Ei, siellä pitäisi olla sitten vielä parempaa keliä. Kama kuivu juuri ja juuri tuossa yön aikana, ja tämä on vähän niin kuin se pääpäivä teidän mukaan, ainakin se mitä on googletellut, niin ilmeisen hienoja polkuja päästään menemään. Ja jos nyt kelikin on semmoinen, mitä on säätiedotus lupailun, niin tästä tulee varmasti hieno päivä. Kello on 9 aamulla, ja nyt lähdetään tuuppaan. Tänään ajetaan todennäköisesti aika paljon kilometrejä. Tultiin semmonen noin 100 kilometriä Trondheimiin ja, tai tähän nurkille, ja nyt löydettiin pyörien pesupaikka, kahvit, ja sitten lähdetään niin hienon kuuloiselle tielle, että sen on pakko olla hieno, ja sen nimi on E39. Matka menee sitten sitä pitkin kohti, mikähän se oli, joku Atlantic Ocean Road. Varmaan hieno paikka, ainakin kuvista päätellen, niin käydään kurkkaan miltä se näyttää. Tälle reitille osuukin näköjään sitten lautta, onneksi. Pitäis lähteä jo tuossa vartin päässä, niin osuu sitten ihan hyvin. Joeli lähti käymään tuossa kaupassa, se on vähän... Aeli sen perässä, niin näytti vähän heikolta. Tämä rekisterikilpitelineen kohtalo, ja tää on... Vois sanoa jo, että se on aika löysällä. Niin. Yhdellä ruuvilla enää kiinni, ja sekin on näköjään väärällä jengoilla tuolla. Niin kattoo vähän löytyisikö nippusiteitä tai teippiä tai jotain. Ollut mukavaa paanaa tähän saakka. Tämä E39-tie, ja sitten me vähän koukattiin tuossa semmonen pikkutie välissä kanssa. Tää E39, niin tässä on ollut välillä ollut vähän laajempaa paanaa, missä saanut mennä, ja välillä tommoista pienempää mutkatietä, mutta tää on ollut mukavaa. Tää lautalla ylittää ja aletaan olemaan sitten pikkuhiljaa lähellä sitä Atlanttitietä. Selli löytyi ja sitä myöten V-poweria. Tankit täynnä V-poweria ja olemme tämän ympyrän alkupäässä niin sanotusti. Käydään kiertämään nyt toi Atlanttitie ja katsotaan oliko se niiden kehujen arvoinen, mitä siitä lueskeltiin. Kohta se saa tuomio. Thank you.
ihmetellessä, kun ei tuon politiauton perässä jaksa ajella. Annetaan niille vähän etumatkaa, otetaan kohta sitten vaikka kiinni. Atlanttitie nyt ehkä oikein lähtenyt meidän puolesta. Kyllähän siinä toki komiat sillat ja maisemat oli siitä silloilta, mutta siinä se vähän niinku oli. Et se on ehkä enemmänkin tommonen niinku turistikierros, jos haluaa ajella rauhassa, ja siinä oli aika paljon liikennettä ja kurkkia silloilta sinne merelle. Se on nyt nähty, mutta sieltä sitten kun lähdettiin pois, niin sitten aukesi kyllä hienoa paanaa ja sitä onneksi myöskin riitti. Päätettiin lähteä vielä Ooreen, eli Ruotsin puolelle, mutta ihan ei päästy Ruotsin puolelle, kun sujuvasti mentiin ja rupesi jotain vilkkuvaloja takana näkyviin. Tuommoinen siviilivolkkari siinä sitten oli, minkä ohitte sujautettiin, mutta tultiin onneksi rauhassa. Siis oikeasti silloin niin kuin ylinopeutta joo, mutta rauhassa. Tätä ei nyt onneksi vedetty niin kuin urku auki nyt mitään, koska näillä pyörillä se vauhti sitten kerääntyy helposti niin kuin oikeasti aika isoksi. Mutta katsotaan, minkälaiset tiketit sieltä saadaan. Päässeet ehjin nahoin Ooreen. Eilen tänne pimeällä saavuttiin. Hemmetin hieno hotelli. Tää on joku Copperhilli. Eipä tosta paljon taida nähdä, mutta sisältä tää on nätti. Täällä on joka kerroksessa vähän niinku tämmöstä isoa aulatilaa. Mäkin tossa äsken vähän töitä tein ja tossa on mukava istuskella. Ja tää on niinku hienon näköinen. Siitä näkyy vähän hotellin aula. Ja hyvä aamupala oli. Eilen siitä sakkopaikalta kun lähdettiin, ajettiin ehkä 15 kilometriä, niin oli sitten uusi tutka. Oltiin jo silloin aika syrjässä, ei yhtään liikennettä. Mutka aukesi ja siinä oliko niitä autoja varmaan 3-4. Se pääsi kyllä yllättää niin kuin siihen aikaan semmosessa paikkaa. Niillä oli siinä jotain tohinaa päällä, ne oli jonkun Teslan siihen pysäyttänyt. Meillä siinä oli ei mitään oikein hurjasteluvauhtia, mutta niin kuin selkeä ylinopeus, mutta eivät ottaneet meitä. En tiedä miksi, eikö saanut lukemaan vai eikö muuten vaan kiinnostunut, kun ei sieltä nyt mitään 250 kuitenkaan tultu. Niin. Se olisi ollut jo vähän
vähän. Vähän tragikoomista, jos siinä oltaisiin vedetty sitten toisen kierroksen vielä. 35 kilometriä tunnissa se kirjas meille molemmille ylinopeutta. Et se on maksimimäärä, mistä selviää vielä sakoilla. Ja vähän on semmoinen oma epäilys. Se oli tosi mukava poliisitäti, että hän nyt päätti tommoset turistipojat päästää sillä siitä, että pistetään toi 35 ja laitetaan sako perään, koska me kuitenkin ohitettiin se auto. Muistikorttikin jotain temppuille ja katkes puhe ja ajatus, mutta niin se oli ihan kyllä reilu poliisitäti. Me kuitenkin ohitettiin se ja ilman yhtään mitään kohnaamistakin, kun ohittaa tuommoisella pyörällä, niin olisi pitänyt olla kyllä enemmän vauhtia kuin mitä hän meille kertoi. Mutta oli miten oli. Pääasi, että siitä selviää maksamalla. Sieltä tulee kirjettä kotiin. En tiedä, onko ne huhupuheita vai ei, että kyllä ihan turistejakin on laitettu käymään avopuolella 18 päivää istumassa, jos on pyörällä vetässyt vähän reilumpaa vauhtia Norjassa, niin siinä kun ne valot näkyi siinä peilissä ja tuli vaan itselle mieleen, että ei ole hajua paljonko tässä on nopeusrajoitus, paljonko meillä on ollut vauhteja, se on vaihdellut niin kuin todella paljon, että mistä se on sen lukeman ottanut, kauan se on meidän perässä ollut, niin ei ollut aavistustakaan, niin se pisti vähän jännittää, mutta sitten kun sai selville, että rahalla selvitään, niin se oli oikein hyvä juttu. Sillä lailla, ei reissua ilman rengashommia tossa. No hotelli oli oikein ylhäällä vuorella, 3-4 kilometriä tästä. Lasketeltiin ylhäältä tähän alas huoltsikalle, koitetaan painaa vähän ilmaa, että mitä se sanoo. Se eilen illalla on viimeisen, itse asiassa tää nousu tonne hotellille, tuntui toi etupää erikoiselta. Mutkissa selkeästi huomasta on tosi raskas etupää. Siinä oli hiljainen vauhti, ihan pilkko pimeetä. 13 tuntia oltiin oltu eilen siinä kohtaa reisun päällä, niin ei jaksanut sitten miettiä yhtään sen enempää. Ajattelin, että joku tässä tiessä nyt on erikoista tai jotain. Mennään nukkuun, mutta tästähän se varmaan johtuu, että sieltä oli jo vähän ilmaa poistunut. Katsotaan nyt mitä tästä tulee. Tänään pitäisi keritä 4,5 kilsaa vetästä lauttaa Uumajaan siitä sitten lautalla Vaasaan. Tämmönen mööpeli löytyi tuosta huoltoasemalla. Toimii tupakan sytkäristä virtaa, mutta ei me saada sitä kyllä toimimaan. En tiedä, onks mun tupakaan sytkäri rikki vai onko toi laite vaan ihan paska, mutta huoltsikalla ei toiminut toi ilmapistoolikaan. Vähän huonosti nyt etenee. Varmaan joku 120-130 kilsaa nyt tultu. Ilmaa lähtee pikkuhiljaa, mutta lähtee sen verran hiljaa, että kyllä tällä huoltsikoilla täyttämällä niin päästään eteneen ja varmaan ihan maaliin saakka. Löytyi tosta huoltsikalta vielä tommonen paikkaussari, niin katsotaan nyt, että pitäisikö se siellä ilmat sisällä. No, nyt on paikka-aineilla tultu semmonen varmaan joku 150 kilsaa ja ei ollut tiputtanut painetta ollenkaan pois. Eiköhän tällä kompolla nyt päästä sitten kotiin. Tästä on noin satku Uumajaa ja sitten Vaasasta vielä kotiin, niin eiköhän ne ilmat pysy siellä. Se oli ihan hienoa tietä tulla tänne päin. Jos täällä Ruotin puolella. Pitäisi joskus perehtyä enemmän tänne Ruotin töihin, että onko täällä minkälaisia hienoja reittejä. Ja siinä oli ihan hyvä kirittäjäkin meillä. Tuommoinen saappi meni siinä varmaan 50 kilsaa meille niin sanotusti tutkan paljastimen, koska me ei niitä enää kaivata. Tälle reissulle lisää niitä tutkalukemia. GoProkin on ollut siinä koko yön kivasti, ei ole näköjään kelvannut kellekään. Mitäs sanoo etukumi? Täällä on ilmaa hyvin. Sitten ei muuta kuin Vaasasta kotia kohti. Kotona ollaan. Pyörät on ehjiä, miehet on ehjiä. Vähän oli ehkä kalliimpi reissu, mitä piti. Vissiin semmonen 1100-1200 euroa sieltä on nyt tulossa. Tää ei oo toki mukava semmosia maksella.
isoja summia, mutta ei niistä auta syyttää kuin itteensä. Ja niitä kun ottaa, niin ne pitää maksaa pois ja niistä sitten otetaan opikseen tai ei oteta opiksi, mutta semmoista se elämä on. Alkuun kyllä luulin, että sieltä tulisi enemmän, koska Norjassa kai niinku aika isot sakot on, mutta uskoisin, että jos Suomessa ajaisi sille viimeiselle kilometrille, mistä vielä sakoilla selviää, niin kyllä se vähintään saman verran olisi taikka enemmänkin. Mutta eipä siitä se enempää, odotellaan kirjeitä ja kilometrejä tuli ihan mukavasti, mulla tripissä 2750 ja mä nollasin sen noin satku ennen Vaasaa, niin noin 2900 vähän vajaa taisi olla kokonaiskilsat tälle reissulle. Ja kava on kyllä hyvä pyörä syöttää menemään noita reittejä, ettei mitään paikkaa ei kolota tai muuta vastaavaa, mutta silti mulla heräsi joku ihme mieliteko, kun mennään huomenna koeajaan yhtä pyörään. Se on yleensä aina paha juttu, jos käy koeajamassa jotain, niin silloin ollaan jo aika lähellä vaihtoa. Toikin ajatus tuli ihan extemporena, mutta enpä tiedä vielä mitä teen. Kiitos Joelille reissuseurasta, oli mahtava reissu ja meidän rätkähiiret ryhmästä nyt yksi puuttu. Harmi, kun Ville ei päässyt lähtemään, sinne tuli tilanteita viime hetkillä, mikä esti sitten lähtemisen ja seuraavalla reissulla varmasti taas mukana. Norjasta oli ihan kiva nähdä niin kuin uusiakin teitä. Ja siellä on kuin kerran vasta käyty siellä pohjoisessa ja sielläkin on varmasti paljon nähtävää, mutta nyt kun noiden kelien takia ei sinne lähetty, niin pyörittiin tuossa alempana ja kyllähän sieltäkin löytyy selkeästi ihan kivoja reittejä ja sieltäkin jäi vielä nähtävää. Varmaan ne kaikkein hienoimmat paikat ainakin Googlen mukaan. Mutta se on aina, joka reissulla on entistä viisaampi seuraavia reissuja varten, että missä pyörii ja missä ei pyöri, niin nyt ollaan taas vähän viisaampia tulevaa varten. Mutta ei kai tähän se ihmeempiä. Tämmönen motskarireissuvideo tällä kertaa ja ei muuta kuin seuraavaan kertaan.